Usein näkee ja kuulee väitettävän, että 80, ellei peräti 95% kommunikaatiosta perustuu nonverbaaliseen viestintään. Se, miten ymmärrämme toisiamme, ei suinkaan ole näin yksinkertaista. Tämän videon tarkoituksena on antaa laajempi kuva vuorovaikutuksessa käytetyistä resursseista ja siitä, miten eri resurssit toimivat yhdessä. Laajasti katsottuna kaikki inhimillinen toiminta on vuorovaikutusta. Ihminen voi olla vuorovaikutuksessa muiden ihmisten, esineiden ja ympäristön kanssa. Vaikka toimimme usein tiedostamatta, vuorovaikutus on jäsentynyttä toimintaa, eli ei sekavaa tai arvaamatonta toimintaa. Käsitteet kommunikaatio ja viestintä sisältävät ajatuksen toiminnasta, jonka tavoitteena on nimenomaan informaation välittäminen. Vuorovaikutuksen tarkastelu on siis laajempaa kuin kommunikaation ja viestinnän tarkastelu. Kommunikaatiota ja viestintää tutkitaan muun muassa haastattelemalla, havainnoimalla ja kyselyillä, kun taas vuorovaikutusta tutkitaan luonnollisista vuorovaikutustilanteista tallennetuilla aineistoilla video- ja äänitallenteiden avulla. Tämä video perustuu tutkimuksiin, joita on tehty ihmisten keskinäisestä vuorovaikutuksesta joko keskustelun tutkimuksen tai välitteisen diskurssin tutkimuksen kentällä. Käyn tällä videolla läpi vuorovaikutuksessa käytettäviä resursseja, eli kommunikointikanavia, ja millä tavalla kommunikointikanavat pelaavat yhteen. Hyvä lähtökohta kommunikointikanavien tarkasteluun on Sigrid Norrisin vuonna 2004 kirjassa julkaistu lista kommunikointikanavista. Lista perustuu hänen tutkimuksinsa ihmisten välisestä vuorovaikutuksesta, joten sitä ei voi suoraan soveltaa kaikkiin vuorovaikutustilanteisiin. Norrisin lista tarjoaa kuitenkin hyvän lähtökohdan vuorovaikutuksen tarkasteluun ja sitä kautta vuorovaikutustaitojen kehittämiseen. Puhutun kielen tutkimus on saanut osakseen eniten huomiota. Puhuttu kieli välittää informaatiota todella paljon, joten sitä on tutkittu monesta näkökulmasta käsin. Usein kieltä pidetään tärkeimpänä kommunikointikeinona, mutta näin ei ole läheskään aina. Puhutun kielen merkitys riippuu tilanteesta ja muista kommunikointikanavista, esimerkiksi viittomakielisissä tilanteissa tai kun kommunikoidaan elehtimällä tai kirjoittamalla, puhuttu kieli voi olla täysin sivuroolissa. Puhutulla kielellä on kirjoitetun kielen lisäksi eniten valtaa yhteiskunnassamme. Eleet ovat toinen laajasti tutkittu vuorovaikutuksen resurssi. Käsillä tehtävät eleet voi edelleen jakaa osoittaviin eleisiin, ikonisiin, metaforisiin ja iskueleisiin. Ensimmäinen ele, jonka ihmislapsi oppii, on osoittaminen. Osoittavalla eleellä ohjataan muiden huomiota fyysisessä ympäristössä, mutta voimme myös osoittavalla eleellä viitata asioihin, joita ei näe, esimerkiksi tulevaisuuden tapahtumiin tai abstrakteihin asiakokonaisuuksiin. Ikonisilla eleillä kuvailemme jonkin olemassa olevan asian tai esineen ulkonäköä. Metaforinen ele on myös asiaa kuvaileva, mutta silloin kuvailun kohteena on jokin abstrakti ajatus. Esimerkiksi voimme kuvata jonkin tilanteen sekavuutta käsien pyörivällä liikkeellä. Iskuele on käsien tuottama rytminen liike, joka myötäilee usein puhetta. Sekä viittomakielisessä että puhutun kielen keskustelussa eleet ja kieli tukevat toisiaan monin tavoin. Esimerkiksi ele, joka suuntautuu kanssakeskustelijaa kohti kämmen ylöspäin, voi olla osoittamassa puhujan vaihtoa tai eleellä pyydetään vastausta kanssakeskustelijalta. Proksemiikalla viitataan kehojen etäisyyteen toisiin ihmisiin tai esineisiin, eli proksemiikkaa tarkastellessaan tutkija kiinnostaa henkilöiden sijoittuminen ja liikkuminen tilassa. Se, kuinka lähelle voimme mennä toista ihmistä, riippuu erittäin monesta seikasta. Kulttuurista, tilannekohtaisista kirjoittamattomista säännöistä, ihmisten välisistä suhteista tai yksilöllisistä eroista. On kuitenkin hyvin mielenkiintoista, kuinka tarkkaan olemme sosiaalistuneet proksemiikkaan liittyviin tapoihin ja normeihin.
Nämä normit tulevat parhaiten ilmi, kun joku tahallisesti tai tiedostamattaan rikkoo näitä normeja. Kehon asento viestii usein siitä, missä toiminnassa olemme mukana ja mihin toimintaan olemme erityisen keskittyneitä. Opetustilanteessa opettaja voi osoittaa nimenomaan kehon asennolla, kumartumalla alas oppilaan katseen tasolle, että hänen mielestään oppilaan ajatuksilla ja toiminnalla on hänelle merkitystä. Etäälle seisomaan jäävä opettaja viestii auktoriteettia ja ulkopuolisen tarkkailijan roolia. Myös pään liikkeellä viestitään toisten läsnäolijoiden huomioimista. Päällä voi myös osoittaa ja näin ohjata keskustelukumppanin huomio tärkeään asiaan. Pään liikkeellä on lukuisia tehtäviä vuorovaikutuksen ylläpitämisessä ja merkityksiä viestiessä. Päätä voi liikuttaa sivu- ja pystysuunnassa, myös syvyyssuunnassa tapahtuva liike onnistuu yllättävän helposti. Päätä voi myös kääntää kiertoliikkeellä. Millaisia merkityksiä sinulle antaa esimerkiksi pään kallistus? Katseen suuntaaminen on yhteistoiminnan perusta. Olemme todella tietoisia siitä, miten ja mihin katsomme. Toisen katseen suuntaa havainnoimalla päättelemme, onko hän valmista halukas sosiaaliseen toimintaan. Katseella on nähty 3 vuorovaikutuksellista tehtävää. Osallistumisen säätely, puheenvuoron vaihtumisen ja kohdentamisen säätely sekä itsenäisen sosiaalisen toiminnan aloittaminen ja ylläpito. Kun haluamme osallistaa muita keskusteluun tai muuhun toimintaan, katseella, pään liikkeellä ja asennolla on suuri merkitys. Norris jakaa musiikin 2 alakategoriaan, keholliseen ja ei-keholliseen musiikkiin. Esimerkiksi kun soitan kitaraa, kyseessä on musiikin kehollinen muoto. Musiikin kehollisuus tulee ilmi erityisesti silloin, kun opettelemme soittamaan jotain instrumenttia. Sosiaalistumme vahvasti muihin soittajiin ja heidän keholliseen musisointiin, eikä esimerkiksi kitaraa soittaessa pelkästään käsien liikkeen tarkka hiominen riitä. Musiikki on ei-kehollista silloin, kun ihmiset reagoivat esimerkiksi tallennettuun musiikkiin, jonka kuulevat. Samoin teksti voi olla kehollista tai ei-kehollista. Kasvokkainen vuorovaikutus järjestyy usein kirjoitettujen tekstien äärelle, erityisesti institutionaalisissa vuorovaikutustilanteissa, koulutuksessa, uskontoa harjoittaessa tai viranomaisten kanssa asioidessa. Tuotamme monissa tilanteissa tekstiä yhdessä kehollisesti. Kehollinen teksti viittaa itse kirjoitustoimintaan. Erityisesti mobiilin teknologian myötä olemme harjantuneet ymmärtämään toisiamme pelkän näpyttelyn perusteella, eli kehollista tekstiä seuraamalla. Voimme helposti päätellä, onko henkilöllä meneillään muistiinpanojen kirjoitus, pinnallinen chattäily vai kenties tarkkuutta vaativa sähköpostiviesti. Vuorovaikutus rakentuu usein tilan asettelun mukaan. Asettelu eli layout viittaa sekä esineiden sijoitteluun tilassa että arkkitehtuuriseen pohjapiirrokseen. Termi kyykkyviini, jolla viitataan halvempien viinien sijoitteluun alimmalle hyllylle, on erinomainen esimerkki siitä, miten esineiden asettelu vaikuttaa meidän keholliseen toimintaamme ja lopputulemana on hyvinkin rikkaan merkityksen välittävä ilmaus. Norrisin lista kommunikointikanavista ei ole täydellinen, vaan tutkittaessa vuorovaikutusta tulisi ensimmäisenä huomioida, mitkä resurssit kyseisessä vuorovaikutustilanteessa ovat kyseessä. Pienissä tai suurissa yhteisöissä voi myös uuden vuorovaikutuksen resurssit vakiintua ja hioutua käyttöön. Kuinka pitkälle voisimme halutessamme kehittää esimerkiksi kynsilakalla tapahtuvaa kommunikointia? Tutuimmista vuorovaikutuksen resursseista Norrisin listalta puuttuu kuitenkin esimerkiksi ilmeet ja viitottu kieli. Ihminen on lajina kasvoihin suuntautunut. Kasvot ovat tärkeä vuorovaikutuskanava jo hyvin pienille vauvoille.
Kasvon ilmeet ovat erityinen vuorovaikutuksen resurssi, koska niillä ilmaistaan erityisesti tunteita. Ilmeet muuttuvat vuorovaikutuksessa jatkuvasti. Niillä ilmaistaan osallistujan suhtautumista puheen ja tarkkaavaisuuden kohteena oleviin asioihin. Sen sijaan, että ilmeellä paljastetaan emotionaalista tilaa, ilmeet ovat erityisesti vuorovaikutuksen resurssi. Niillä säädellään sosiaalisen vuorovaikutuksen kulkua. Norrisin listalta puuttuu viitottu kieli, koska hänen omiin tutkimuksiinsa ei ole kuulunut tilanteita, joissa viittomakieli olisi ollut käytössä. Viittomakielisissä tilanteissa on myös muita kommunikointikanavia käytössä, mutta emme voi soveltaa puhutun kielen tutkimuksen kautta saatua tietoa kehollisista resursseista sellaisenaan viittomakielisiin tilanteisiin. Esimerkiksi katseen käyttöä ja proksemiikkaa säätelee erilaiset säännöt viitotuissa kuin puhutuissa tilanteissa. Humakin opiskelijana pääset havainnoimaan ja oppimaan visuaalisesti ja kehollisesti orientoitunutta vuorovaikutusta. Tämän mahdollisuuden myötä voit toivottavasti kehittää omia kehollisia ja visuaalisia vuorovaikutustaitojasi. Sigrid Norrisin yksi tärkein huomio on, että kieli ei ole välttämättä se kaikkein tärkein kommunikointikanava. Puhuttu tai viitottu kieli on yksi resurssi muiden resurssien joukossa. Eleet, katse ja muut keholliset kommunikointikanavat eivät ole vain koristeita puhutun kielen ympärillä, vaan tilanteesta riippuen niillä voi olla joko yhtä tärkeä tai tärkeämpikin rooli vuorovaikutuksessa kuin puhutulla, viitotulla tai kirjoitetulla kielellä. Toimimme usein tilanteissa, joissa visuaaliset ja keholliset kommunikointikanavat nousevat toiminnan kannalta tärkeimmiksi resursseiksi. Vaikka tällä videolla kävimme kommunikointikanavia yksi kerrallaan läpi, resurssit eivät ole juuri koskaan käytössä yksi kerrallaan. Onkin tärkeää tarkastella kommunikointikanavien yhteispeliä, eli esimerkiksi sitä, millä tavalla eleet tukevat puhuttua kieltä tai millä tavalla sijoitumme tilaan, jossa käytetään viittomakieltä. Saavutettavuuden kannalta on erityisen olennaista miettiä, mitkä tilanteessa käytössä olevat vuorovaikutuksen resurssit ovat osallistujille tuttuja tai yleensäkään heille saatavilla, sillä vuorovaikutuksen resurssit eivät suinkaan jakaannu ihmisille tasapuolisesti. Olemme onneksi erityisen taitavia muokkaamaan toimintaamme ja toimintaympäristöämme sopivaksi itsellemme ja niille, joiden kanssa haluamme toimia. Vuorovaikutuksen tutkimukseen ja kommunikointikanaviin perehtyminen antaa välineitä omien ja yhteisöjen vuorovaikutustaitojen kehittämiseen. Lopuksi havainnointitehtävä. Havainnoi vuorovaikutusta tavallisessa arjen tilanteessa. Kiinnitä huomiota erityisesti katseen, eleen, kehon asennon, asettelun ja proksemiikan rooliin vuorovaikutuksessa. Millaisia tehtäviä ja merkityksiä katseella, eleellä ja asennon muutoksilla on näissä vuorovaikutustilanteissa? Hyviä havainnointitilanteita ovat esimerkiksi kahvilat, kaupan kassajonot, linja-autopysäkit tai liikennevalot.